Suvi Sundqvist on Tekesin turvallisuusohjelman päällikkö. Ja tänään Finlandia-talolla katsotaan turvallisuusohjelmaa täällä on paljon yrityksiä mukana. Kerros vähän, ketä täällä on mukana? Tänään täällä on näytillä erityisesti meidän aloittavia startup-yrityksiä, tiettyjä innovaatioverkostoja, yritysten muodostamia koalitioita, uusinta tutkimusta. Haluttiin nostaa näitä uusia asioita esille. No, kerro vähän, mikä tämä turvallisuusohjelma on, mikä Tekesillä on? Turvallisuusohjelma on markkinalähtöinen ohjelma. Me halutaan tuoda suomalaisia turvallisuusalan innovaatioita kansainvälisille markkinoille. Eli me rahoitetaan yritysten ja tutkimuslaitosten innovaatioprojekteja ja koitetaan verkottaa heitä sitten globaaliin kontekstiin. No minkälaisille yrityksille Suomessa tämä on suunnattu? Meillä on paljon pk-yrityksiä, eli me huomioidaan heidän tarpeet varsin vahvasti, mutta tämä on semmoisille kasvunälkäisille yrityksille, joilla on kova kunnianhimo, hyvä idea, hyvä tiimi, moni asia on kohdillaan, niin sitten lähdetään yhdessä maailmalle. No nyt jos suomalainen uusi yritys sitten haluaisi tulla tähän mukaan, joka täyttää vähän noita kriteerejä, niin kehen ottaa yhteyttä miten lähtee tähän toimintaan mukaan? Ottaa ihan meihin yhteyttä. Esimerkiksi minun henkilökohtaisesti tai sitten meidän nettisivujen kautta löytyy tämmöinen puhelinpalvelu, mistä saa meidän asiantuntijat kiinni. Ja miten tämä yrityksen pitäisi valmistautua sitten ennen kuin hän teihin ottaa yhteyttä? Me ottaa aika hyvät ohjeet siihen, Ennen kuin buukataan tapaaminen, niin minkälaisia asioita heidän pitäisi omasta ideastaan kertoa, mihin asiakas tarpeeseen se vastaa, mikä sen hyödyt asiakkaalle on, mitä kilpailua heillä on, tämän tyyppisiä asioita etukäteen selvittää siitä, niin sitten ollaan niin kuin hyvissä lähtöasetelmissa. No, mikä on sitten lopputulos, eli mitä se yritys saa tästä lopputuloksena itselleen? Me jaetaan yrityksen kanssa riskiä, eli me rahoitetaan osa heidän innovaatioprojektistaan, ja nämä on yleensä avustuksia valtiolta tai sitten lainoja. Sen lisäksi me tarjotaan muita lisäpalveluja sen päälle, jotka koettaa auttaa erityisesti PK-yrityksiä kansainvälistymisen polulla. Hyvä. Kiitoksia Suvi. Kiitos.